Ereviikin päävalmentaja Miro Mäkelä, 60 minuuttia Mosalla tahkottu SPV tänään 3-8 lukemin voittoa. Miten summaisit ottelun? Numero 86, Jussi Mettönen. Varmaan niin kuin isossa kuvassa aika kuvaava meidän koko kauden pelaamiselle. Että, tosi paljon hankaluuksia oli taas tehdä maaleja tänään, kun omia paikkoja oli. Ja kaverin ei tarvi hirveästi maksaa hintaa siitä, että pystyy meille maalin tekemään. Että, ja sitten täytyy sen verran ottaa omaa piikkiä, tai isostikin ottaa omaa piikkiä, mutta niissä asioissa, missä me tänään haluttiin olla hyvin, niin me oltiin ihan vitu huonoja. Että ei saatu viestiä perille ja siinä valmennus on epäonnistunut. Maanantaina jatketaan sitten Happeita vastaan. Miten tästä sitten joukkue siihen peliin valmistautuu? No. Varmaan katsotaan pikkasen videoita ja lepäillään huominen ja matkustetaan ja siinä se. Kiitos Miro haastattelusta. Tsemppiä maanantai. Yes.